Moro! Mä oon Teresa Mallahti ja mä ajattelin nopsaan kommentoida tietulleja ja ruuhkamaksuja. Multa nyt varsinkin kuntavaalia alla paljon kysellä, että mitä mieltä mä oon näistä uusista verotus, verotuksen ja, ja, maksujen muodosta. Ja minäpä sen teille kerron. Aivan ensimmäisenä mä haluan sanoa, että lähtökohtaisesti tietullit ja ruuhkamaksut on hyviä asioita. Mutta ennen kuin te revittää pelihousunne, niin antakaa kun selitän. Asia ei ole aivan niin yksioikoinen. Tässä on Espoon, Esposta Espoosta kartta tieliikennemääristä kaikilla isoilla Espoon valtaväylillä. Esimerkiksi kehäkolmosella normaali arkipäivänä ja normaali vuonna on noin 54 000 autoa menee päivässä ja, ja länsiväylällä 66 000 ja niin edespäin ja niin edespäin. Eli käytännössä mitä isompi tämä tapaksun pitää viivaa, niin sitä enemmän siinä menee liikennettä. Isoilla väylillä menee enemmän ja pienemmillä vähän vähemmän. Asia selvä. No nyt, kun me katsotaan, niin, niin todennäköisesti kaikki, jotka täällä autoilee, niin tietää, että Länsiväylällä on ruuhkia, Kehä ykkösellä on tuonne Helsingin suuntaan, Leppävaaran on ruuhkia, Kehä kakkosella on aamuisin iltaisin ruuhkia. Normaalina ruuhka-aikoina siis, siis, on välillä paikat pikkusen tukossa. Ja ruuhkamaksujen ajatushan siis on ohjata ihmisten kulutuskäyttäytymistä niin, että, että ruuhkia olisi vähemmän. Eli yhä useammalla ihmisellä olisi kannustin autoilla ruuhka-aikojen ulkopuolella. Näin ruuhkat vähenee ja, ja myös autoilijat ja, ja ilmanlaatu ja kaikki, kaikki muutkin ihmiset voittaa. Tämä on hyvä asia. Samalla tavalla ohjataan esimerkiksi päästöjä. Et, et verotetaan päästöjä enemmän, niin päästöjä syntyy silloin vähemmän, koska ihmiset muuttaa kulutuskäyttäytymistä. Tietenkin vaikka negatiivisena Esimerkkinä on työnverotus. Kun työnverotusta nostetaan, niin ihmiset tekee vähemmän töitä, koska se on, se on vähemmän kannattavaa. No, näin kuitenkin niin verotuksen kannustimet äh, toimii. Ja niin, ne, niin ne toimii näissä, näiden ruuhkien ja, ja tiemaksujenkin kohdalla, tai oikeastaan ruuhkamaksujen kohdalla. Äh, se mikä tässä nyt on niinkö, tavallaan semmoinen iso jos ja mutta on se, että autoilu on Suomessa niin kallista, että missään tapauksessa äh, ruuhkamaksujen asettaminen ei saisi nostaa autoilun kokonaiskustannusta. Ja tämä on se kompastuskivi, mihin mun mielestä tässä asiassa tullaan. Minä siis periaatteellisesti kannatan ruuhkamaksuja, mutta en voi kannattaa sitä tilanteessa, jossa todennäköisesti ruuhkamaksujen asettaminen nostaisi autoilun kokonaiskustannusta. Ja tällä hetkellä meillä ei ole oikein, oikein niin uskottavaa tapaa, millä ruuhkamaksut kerättäisiin. Minä en ainakaan halua mitään GPS-kyttäysjärjestelmiä tai muita yksityisyyden, yksityisyyden suojaa vaarantavia järjestelyitä ja tuota, sitten taas pitäisi miettiä, että, että jos sitä rahaa kerätään ruuhkamaksusta, niin mitä se kompensoidaan takaisin. Mun oma ajatus on, että auto- ja ajoneuvoveroa alennetaan tai, tai ne tiputetaan kokonaan nollaan ja, ja kerätään ne, ne tuota, tieliikenneinfran maksut esimerkiksi näistä ruuhkamaksuista ja, ja sitten äh, tietulleista. Tietullit on toinen tämmöinen asia, josta paljon kysellään ja josta paljon puhutaan. Mä oon asunut Jenkeissä, jossa kerätään tietulleja sillä tavalla, että auton tuulilla sillä asetetaan pieni sondi tai, tai tuota, siru, joka sitten tuota, luetaan tietullista tai niinku läpi läpiajaessa ja, ja kaikki toimii automaattisesti. Laskutus menee sun, sun tuota, luottokortilta ja niin edespäin. Oikein toimiva, mun mielestä hyvä systeemi Jälleen kerran, vain sillä ehdolla, että autoilun kokonaiskustannus ei nouse. Mutta mä, mä sanon vielä, että autoilijoiden ei kategorisesti kannata vastustaa ruuhkamaksuja ja, ja tietulleja, koska äh, se mahdollistaa sen, että et autoilun kustannuksia kerättäisiin enenevissä määrin äh, sillä perusteella, että miten, miten näitä teistä esimerkiksi käytetään. Et siinä mielessä tietulli on esimerkiksi hyvä, että se kerää äh, tien käyttömaksun tien käyttäjältä, eikä esimerkiksi satunnaisesti vaikka polttoaineen ostajalta. Näin ollen, jos, jos, nämä maksut vieläpä korvamerkitään teitten ylläpitoon, niin tieinfran laatu itse asiassa saattaa parantua, koska autoilijoilta kerätään ne rahat ja ne sitten käytetään myös autoilun infran ylläpitämiseen. Toisin kuin tällä hetkellä tehdään, että, että autoilijoilta kerätään oliko 8 miljardia euroa vuodessa ja suuri osa niistä rahoista käytetään aivan jonkin muuhun kuin, kuin tuota tai autoilun tuota, edellytysten parantamiseen. Näin ollen siis autoilijoiden ei kannata kategorisesti vastustaa näitä maksuja, mutta sillä on muutama reunaehto. Autoilun hinta ei saa äh, tuota, nousta ja nämä maksut on toteutettava silleen, että ne, ne kohdistuu järkevästi, ne on kohtuullisia ja niiden äh, verotuotto kompensoidaan sitten autoilijoille muita äh, reittejä pitkin, esimerkiksi autoja ajoneuvoveroa alentamalla. Mutta tässä kaikessa lyhykäisyydessä, eli niin kuin sanottua, ei auto- tai ruuhkamaksuja ja, ja tietulle ei kannata kategorisesti vastustaa, mutta ne täytyy toteuttaa oikealla tavalla, jotta ne kohdistuu tehokkaasti ja jotta ne, ne tota, on oikeudenmukaisia et, ja ettei ne vaikuta esimerkiksi työssäkään niin kannustimiin niin, että et yhä useampi suomalainen valitsee jäädä työttömäksi tai vielä pahempaa joutuu työttömäksi sen takia, että heillä ei ole varaa käydä töissä. Mut toivon teiltä peukkuja, kommentteja. Tää, mä tiedän, tämä on ehkä himppasen polarisoiva aihe. Jättäkää mulle kommentteja ja, ja tota, kehitellään yhdessä semmoisia malleja, jotka, jotka tekisivät tästä koko liikenteen ja autoilun verottamisesta järkevämpää ja oikeudenmukaisempaa ja tehokkaampaa. Mut siihen asti me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.